Kulmat on varmaan näitä. Joku voisi käydä nyt, kun me mennään kaikki tähän reunalle, niin ottaan tuolta kuvan meistä. Mä olen tässä. Tää matkaa eteenpäin niin, että varjon puolella sen puhelimen kanssa. Mistä se Teemu lupas ajaa? Ei se vaan lupas. Tota, okei. Joo, jos joku haluaa tää pyörän, niin tuonne alas. Mut se olisi kyllä ihan kiva nähdä. Tulee hyvä se. Minkälaisia terveisiä Ja nyt on taas niin paljon, kun se ei ole. Ja nyt on taas niin paljon, kun se ei ole. Ja nyt on kuuma helo.